Hullu Suomi! Niin se on. Tätä hetkeä ovat odottaneet myös pojat jäänmurtaja Urholla kuin kuuta nousevaa ja sitä jäätä tulevaksi sieltä Itämereltä päin. Meidän seuraava vieraamme saapuu Vetelistä ja hän on rouva Elsi Vähäkainu. Tervetuloa! Käy istumaan siinä. Tervehdimme näin, ole hyvä. Tää oho, hoijakkaa. Elsi, sinulla on nyt aika isot rintarauhaset. Ovatko ne aina olleet noin isot? No kylläpä ne ollut. Ihan pikkutytöstä saakka? No ei ihan pienestä. Kuinka paljon sulla on ympärysmittaa? Jääköön salaisuudeksi. No mutta... No, täytyyhän sen nyt sanoa. Eikö se nyt pitäisi paljastaa kuitenkin? Metrin niin tarkkuudella. No metri. Metri, mä epäilen, että on vähän... Piisaa. Onko sun vaikea löytää rintaliivejä esimerkiksi? Ei. Kyllä minä vielä saan. Onko noi K-kupit? Ö-malli. Ö. Jaha, ö. Mitä sinne Veteliin nykyään kuuluu? Minä en ole koskaan käynyt siellä. No kiitos, ihan hyvä. Mitä sä teet töiksesi? No mä nyt tällä hetkellä kotona. Ihan kotosalla. Onko siellä vielä se urheiluseura, se Vetelin kuivat? Ei ole enää. Ei ole enää. Se on nyt Kostia. Ai jossa, joo joo. Onko sulla paljon lapsia ensin? 5. Tyttöjä? 4 poikaa ja 1 tyttö. Ja seuraava kysymykseni, voitkin jo aavistaa, että onko tällä sinun tyttärelläsi niin kuinka isot rinnat myöskin? No ei vielä, kun se on 10 vuoden. Siinä tapauksessa ei ehkä vielä, mutta onko niinku havaittavissa jotain sellaista? No ei oikein vielä. Et, ei vielä. Pelekää se vähän sen. No kerro nyt, kun on tämmöiset puskurit, niin joudutko sä kiusallisiin tilanteisiin missään vaiheessa? Siis tämmöisessä normaalissa käytännön tilanteessa, missä tiskaat tai näin, niin tuleeko sinne mitään hankalia tilanteita? Ei. Niihin on tottunut. Tuijottavatko miehet pitkään? Kyllä. Jopa Elsi, niin. Oletko nuorena juossut kilpaa? En. Ja voittanut rinnanmitalla? Sinulla se näkee lentää. Tässä oli nyt semmoinen, toi Hannu Karpo ehdotti, kun me näimme tuolla kahviossa, että jos minä kokeisin, että mahtuuko minun pää näiden väliin, että jos me kokeilemme sitä nyt vielä tässä. Ei kyllä sä tupehut, ei viti. Eikö? No olisin minä kyllä voinut kokeilla, että olisi se mahtunut. No, me voimme tässä ojentaa sinulle, että me olemme saaneet uusia Hullu Suomi -mukeja, niin aina niille isoimmille tai pienimmille, jotka uskaltautuvat tulemaan. Pitäisikö puhua nyt kupeista? Ehkä nyt puhumme kupeista. Elsi, ojennan sinulle tässä meidän puolestamme kahvipöytään nämä isot Hullu Suomi -mukit. Kiitoksia. Oli tosi mukava, että pistäydyt meidän lähetyksessämme. Ja tämä on varsin vaikuttava tilanne meillekin. Voit vielä istua siinä ihan, ei tässä mitään kiirettä. Tätä postia tässä vielä. Matti Inkinen voisi välillä vaikka laulaa, niin nyt on sitten kerrottava, että tätä on niin monta kertaa kysytty, että viimeisessä lähetyksessä me sitten joulukuussa, niin Matti Inkinen allekirjoittanut ovat Pedro Hietasen musiikkivieraana, että katsotaan mitä sitten tapahtuu. Sitä ei kerrota, kuka tekee, mitä tekee. Ja nyt vielä tässä, Pedro on viiksineen ihan hyvä. Toinen mitä meiltä on toivottu on se, että Pedron viikset leikataan. Eikä ja leikata. Nyt ne sitten leikataan, että samalla kun Pedro kertoo tässä vitsin, niin minä me lähden. Saksimme. Minä lähden. Tässä tulee pasmatti. Juman kautta jätkät. Kerro nyt vitsin. Äkkiä mä kerron vitsin. Mitä impotentti, mitä impotentti sanoi vaimolleen? Se sanoi vaimolleen, että tällä pelillä, tämä peli ei vetele. Niin se sanoi. Ja impotentti sanoi vaimolleen, että tämä peli ei vetele. Mutta tämä peli ei ainakaan vetele. No soita sitten jotain loppumusiikkia. Enkä soita, mä en uskalla. Me lähdetään pois tästä sitten. Me näemme muuten sitten ensi keskiviikkona Hullu Suomi palaa silloin ja Pedrolla ei ole viiksiä takaa sen, kunhan tää loppuu. Terve!